Hyvää päivää. Tässä on tätä Petruskoin keskustaa kesäkuussa 2024. Täällä on kohtuullisen lämmin ilma ja 20, mutta tämmöistä pilvipolttaa. Tämmöisiä rakennuksia täällä on ja tässä on komia aitaa ja siinä olisi joku kaupungin talo vai kaupungin teatteri. Tuolla kaukana näkyy rautatieasema ja tässä tulee vanhan liiton venäläinen bussi, mutta täällä suurin osa on jo niitä uudempia busseja, volkabusseja, kulkibusseja, monta. Autokanta on ihan hyvää ja tämä keskusta on hyvin rakennuksia ja sellaista.